No niin, tervetuloa Vapaan taidekoulun oppilaat ja opettajat ja Khaled Helsingin kaapelitehtaan puristamoon, minne olemme juuri rakentaneet tämän vuoden valmistuneiden taidemaalareiden lopputyönäyttelyn. Olen koulun rehtori, kuvataiteilija Elina Merenmies. Meillä on täällä panelisteina koulumme opettajia, taidemaalari Erno Enkemeri ja taidemaalari Tiina Pyykkinen. Ja tarkoituksemme on keskustella yhdessä oppilaidemme kanssa maalauksen merkityksestä. Puhumme vanhojen ja uusien menetelmien ekologisuudesta ja toisaalta maalauksen ja taiteen suhteesta luontokatoon ja maalauksen materiaalisuuden uhanalaisesta tietämyksestä. Uskallan sanoa, ettemme me pidä mitään taidemuotoa tai materiaalia toista ylempänä, vaan ajattelemme taidetta sen kaikissa muodoissa mahdollisimman tärkeänä ajassamme. Erityisenä toiveenamme tämän paneelin osalta on, että tietoisuus maalauksen tekniikoiden ja käytäntöjen merkityksestä lisääntyisi ja maalauksellisen ajattelun kehittyminen erityisesti työn kautta yhteisössä opiskellen tulisi ilmi, sillä tämä on tärkeää. Puhumme maalauksesta, mutta aina ensin teemme. Yksityiskoulumme on taiteilijoiden ylläpitämä. Opettajamme voivat tehdä omaa taiteellista työtään ja samalla toimia silloin tällöin kurssiopettajina, mikä mahdollistaa sen, että kiireisissäkin uravaiheissa he ovat saatavilla opettamaan. Tämä on oppilaillemme paras mahdollinen tilanne. Koulumme taustaa. Modernismin innoittamana Maire Gulliksen perusti Vapaan taidekoulun 1935. Hän oli itse opiskellut taidetta Pariisissa ja jatkoi opintojaan perustamassaan koulussa Helsingissä. Koulua on vielä viime aikoinakin minulle verrattu usein Anni ja Josef Albersin vaikutuspiirissä syntyneisiin ja jo lakkautettuihin moderneihin ja kokeellisiin opinahjoihin Bauhausiin tai Black Mountain Schooliin. Maire perusti arkkitehtien Aino ja Alvar Aallon sekä Niels Gustav Haalin kanssa myös tunnetun Artekin huonekaluliikkeen samana vuonna. Koulun perustamisaikoina, aivan kuten nykyisinkin, monet taiteilijat halusivat irtautua ankarista säännöistä ja joskus kaikesta klassisesta koulutuksestakin kiinnostavin, mutta joskus yllättävin seurauksin. Traditiot katkesivat. Vaikka modernismin ihanteet kuuluivat myös Vapaan taidekoulun opetukseen, onneksemme kenties vanhanaikainen jäänne, kaikille pakollinen viikoittainen käytännöstä kumpuava maalauksen opetus on jatkunut tähän päivään saakka. Taidemaalauksen tradition jatkuminen on erittäin paljon yhteisopetuksen ja uudelleen löydettyjen materiaalien historiallisten reseptien varassa. Ja monelta osin se on ollut suuressa vaarassa kadota koulutuksesta viime vuosisadalla. Tilanne syntyi jo 1800-luvulla, kun öljyvärit olivat syrjäyttäneet lähes lopullisesti temperan ikonimaalauksessa Kreikassa ja Venäjällä. 1900-luvun toisella puoliskolla löydettiin vanhat reseptit ja ikonitemperat alkoivat kiinnostaa uudelleen maalareita. Tilanteeseen on vaikuttanut myös tuubivärit ja se, että kaupallisesti tuotetut taidemaalauksen väri- ja sideaineet ovat keskenään melko samanlaisia. Ja toisinaan niiden sisältö on liikesalaisuus tai synteettisten uusien aineiden kestävyydet ja muut ominaisuudet ovat olleet käyttäjiltä pimennossa. Tämä on köyhdyttänyt kaikkialla käytettyjen sideaineiden ja väripigmenttien variaatiota, mikä taas on väistämättä köyhdyttänyt maalausta. Taiteilija voi kuitenkin päättää itse valmistaa ovat materiaalinsa ja haluta oppia aina lisää, ja siitä syystä ammattiin valmistavissa perusopinnoissa ja myöhemminkin on hedelmätöntä antaa opiskelijoiden valita kaikki oppikokonaisuudet. Sillä he eivät voi mitenkään tietää, mitä he tulevaisuudessa tarvitsevat tai haluavat tehdä. Tai kuinka paljon nimenomaan materiaali on erottamaton osa syvällistä luomisprosessia. Myös kaikki perustiedot, kuten piirustus, sommittelu ja väriopit, rajatut paletit, anatomia, erilaisiin kolmiulotteisuuteen ja maalauksen moniin muihin laajennettuihin ilmaisumuotoihin paneutuminen on osa opetusohjelmaamme.
Haluamme myös tehdä yhteistyötä arkkitehtiopiskelijoiden kanssa rakennustaiteen ja maalauksen ikivanhan yhteyden elvyttämisen hengessä tuoda taidemaalauksen rakennetun ympäristön erottamattomaksi osaksi. Koemme, että työmme on monituhatvuotisen käsityön ja taiteellisen ajattelun säilyttäminen ja eteenpäin välittäminen. Maalausta ei voi korvata mikään. Se on muutaman tuhannen vuoden aikana kehittynyt monimutkaisen osaamisen alueeksi, mystiseksi ja rikkaaksi taidemuodoksi, jota aikoinaan yleensä harjoiteltiin pitkä ja kurinalainen jakso yhdessä kukin omaksuen toisiltaan. Vapaassa taidekoulussa olemme huomanneet, että sitä voi tehdä mainitulla tavalla myös sellaisilla ihanteilla, joissa taiteen vapaus on tavoitteena sen sijaan, että kaikki tekevät keskenään aivan samanlaisia teoksia. Opetamme vanhoja tekniikoita unohtamatta, että uusia kestäviä maalausmenetelmiä saattaa syntyä yhteistyössä toistemme ja tiedeyhteisöjen kanssa. Maalauksen historialliset kasvi- ja eläinperäiset ekologiset tekniikat ovat todistetusti aikaa kestäviä, tuhansia vuosia vanhoja, etenkin Afrikasta ja Egyptistä bysanttilaisen ikonimaalauksen kautta perintyneitä taitoja, joiden omaksuminen vaatii melko pitkän erityiskoulutuksen ja käytännön harjoittelun. Metsään jätettynä sellainen maalaus maatuu täysin. Ainakin muovin ja taiteen aineettomien esitysmuotojen ekologinen jalanjälki lienee tuota suurempi ja muovilla maalatun teoksen kesto lyhyempi. Ja tämä on syytä ottaa huomioon ajassamme, vaikka samalla tiedostamme, ettei taide eikä maalaustaide ratkaise ilmastonmuutosta tai luontokatoa, joiden huomioiminen on tietoisesti jätetty pois monien suurimpien saastuttajamaiden poliittisista ohjelmista. Maalauksen käytännön työturvallinen ja ekologinen kehittäminen on silti meille tärkeä tavoite. Ja että oppilas ensin rakentaa taiteellisen ajattelun ja perustan työskennellen ja sitten maalauksesta puhumisen kielen, sillä omat sanat ja persoonallinen kokemusten ilmaiseminen rakentavat taiteilijan identiteetille lujan pohjan. Mielestäni työmme maalauksen tradition säilyttämiseksi tuleville sukupolville on tavattoman välttämätöntä ajassamme. No niin, ja kysyn teiltä, että onko teillä halu heti tähän sanoa jotain kommenttia? Tiina. Oi, siellä. Kiitos ensinnäkin, oli upea puhe ja siitä tuli tosi monta asiaa, mitä on itse asiassa näihin kysymyksiinkin listattu, mutta just nyt suoraan kommenttia ei ole, mutta tosi monta tärkeää asiaa. Entä Erno? No mä ajattelen ehkä itse, että just vaikka jos ajatellaan jotain niin kuin maali- ja pigmenttituotantoa maailmassa, niin tarvikkeiden tai taidemaalien osuus on niin kuin aika häviävän pieni siinä. Että se, että mitä me tehdään tai ei tehdä, niin sillä ei ole niin kuin vaikutusta juurikaan edes siihen niin kuin välttämättä teollisuuden alaan. Toki ehkä sitten on jotain semmoisia pigmenttejä, joita ei käytetä jossain painoteollisuudessa tai ylipäänsä, että millä saadaan vaikka muoveihin tietyt värit, niin tuskinpa ne käyttää mitään raskasmetalleja ja kadmiumpigmenttejä niin kuin me, mutta se on silti niin kuin meidän osuus on, niin kuin, on siinä tosi pieni, jos ajatellaan ihan tällaisia niin kuin tuotantoon ja ympäristöön liittyviä asioita. Ja sitten jos tutkii pigmenttiä, niin kuin niitä valtavia määriä pigmenttejä, mitä maailmassa on, niin siellä on paljon sellaisiakin aika hyviä pigmenttejä, jotka eivät sisällä minkäänlaisia raskasmetalleja. Toki eivät nyt ole suorastaan hengitettynä terveellisiä tai tällaisia. Mutta joo. Oliko opiskelijoilla jotain kommenttia tähän? No niin, kysymyksiä. Tämä kysyn nyt ensin panelisteilta, mutta myös sitten opiskelijat voivat vastata ja kommentoida tähän. Kuinka vanhaa on taidemaalaus? Onko ihmistä ilman maalausta?
Kumpi aloittaa? Niin, mä voin vaikka aloittaa. Siis mä Aloita ajattelisin ton siten, että tavallaan se, että me määritellään, aika vaikea määritellä, että kuinka vanhaa se on. Totta kai me ollaan kategorisoitu ne eri vuosisadoille ja vuosituhannille. Mutta mä näkisin, että ihmisellä on perustarve luoda asioita ja maalaus kuuluu siihen jonkinlaiseen niin kuin perusluomisen tarpeeseen tai käsityötekniikoiden ymmärtämiseen, ja se taas menee jotenkin semmoisen keholliseen itseilmaisuun, mistä tulee enemmän semmoinen kollektiivinen jonkinlainen ehkä kieli, jota me sitten yhdessä voimme arvioida ja käyttää. Mitäs, eikö ne on noin 50 000 vanhoja, noin vanhimmat Mitä löytyy? kalliomaalaukset? Joo. Ja silloinhan suurin piirtein tapahtui semmoinen kulttuurinen vallankumous, että ihmisen evoluutiossa tapahtui silloin jotain, joka sai meidät tekemään kuvia. Ehkä se on tapahtunut vähän aikaisemmin ja niitä ei kuvia ole säilynyt, mutta mä luulen kyllä, että siinä on tapahtunut joku merkittävä hyppäys siihen, että meillä on tullut tarve niin kuin kertoa asioita. Varmaan siihen on liittynyt kommunikaatio ihan ensin ja asioita, joita me ollaan katsottu, jotka on ollut tärkeitä, ja me itse tietenkin. Siellähän on paljon kuvia meistä itsestämme, on myös niin kuin eläimistä, jos ajatellaan kalliomaalauksia tai kivimaalauksia. Joo. Mutta sitten me ei tiedetä, mitä on muuta ollut, niin kuin siis mihin muulle on maalattu, että onko maalattu nahoille tai mihin kaikkialle on niin piirräyty, niitä ei ole vaan säilynyt. Joo, että se on niin kuin tavallaan, että taide ei ole ollut pelkästään niitä kallio- tai kivimaalauksia. No niin, mä voisin tähän heti kuitenkin kysyä toisen kysymyksen aineettomasta taiteesta ja maalaustaiteesta. Aineeton taide on usein esitetty saastuttamattomana verrattuna uusien taideesineiden luomiseen. Kun taas erityisesti luonnonmateriaaleista tehdyt maalaukset tai veistokset voivat maatua suhteellisen lyhyessä ajassa. Internetin, tekoälyn ja pilvipalveluiden takana oleva laaja infrastruktuuri, joka ylläpitää aineetonta taidetta, sekä sen käyttämiseen tarvittavia laitteita, on myös kasvava ekologinen ongelma. Miten suhtaudutte tähän vertailuun? No mulle ehkä aineeton taide, se on jotenkin kaukana. Mun mielestä me tarvitaan materiaalisia asioita. Niin kauan kuin me ollaan itse materiaalisia olentoja, niin se on semmoinen tosi tärkeää, että me nähdään se konkreettisesti siinä ikään kuin samassa tilassa, jossa me ollaan. Ja se siis pätee tietysti maalaukseen, että suurin osa, mitä me nähdään maalauksista, niin sehän me nähdään nykyään lähinnä jossain ruuduilla, mutta ei se poista sitä, että se on paljon tärkeämpää myös kokea se. Toki me ei ole, aina ei voi mennä sinne maalauksen äärelle toiselle puolelle maailmaa. Sen takia sitä on tärkeää, että sitä tuotetaan tai tehdään myös paikallisesti eri puolilla. Ettei se ole vain jossain tietyissä paikoissa, että se leviää tasaisesti yhteiskuntaan ja eri puolille eri ihmisten ja erilaisten yleisöjen katsottavaksi. Joo, tämä on mun mielestä mielenkiintoinen kysymys ja ylipäätään se, että mitä me ajatellaan, mitä on aineettomuus. Niin. Mä en näe, että on oikeastaan olemassa aineetonta taidetta. Tai mun mielestä se on hankalaa, se on absurdi sinänsä, koska vaikka tekisi omalla keholla töitä, niin meidän kehokin on aineellinen ja koostuu materiaalista. Et sinänsä tavallaan se jonkinlainen vastakkainasettelu, mistä jonkin verran tässä ajassa puhutaan ja käytetään sanaa aineeton, niin mulle se on vähän hankala. Mä ajattelen, että ehkä hedelmällisempää olisi lähteä miettimään sitä, että millä tavalla asiat on tuotettu, mitä materiaalia niihin on käytetty, mitä resursseja ihmisillä on esimerkiksi kuljettaa asioita ekologisemmin tai tuottaa asioita ekologisemmin ja miten ja missä ne esitetään. Et se on ihan hirveän iso ja tärkeä kysymys, mutta tavallaan se, että mä en näe, että on olemassa suoraan sellaista ekologista aineetonta taidetta tässä ajassa, koska
vaikka liikkuvan kuvan teoksissa tarvitaan jonkinlaisia aineellisia objekteja, minkä kautta nähdään asioita. Tai että mä en paikanna sitä oikein mihinkään sinänsä. Niinpä, niin. Ja se on tärkeä asia ja iso kysymys, mutta mun mielestä se tavallaan, että en haluaisi luoda siitä vastakkainasettelua. Mielestäni siitä on välillä luotu vastakkainasettelua ja ehkä myös helpommin on ajateltu, koska ihmiset aina rakastaa kaikkea uutta, niin on ajateltu, että tämä aivan uusi asia, tämä korvaa kaikki nämä vanhat asiat. Ja sen huomaa myös vaikkapa mennessään oopperaan, että sinne on tuotu jotain videoprojisointeja ja tällaisia asioita. Ja sitten kun menee sellaiseen oopperaan, mihin ei ole tuotu niitä ja missä asiat tehdään aika tavallaan vähän, voisiko sanoa, käsin tehdysti, niin se on aika yllättävä ero. Et siinäkin tulee sitten kuitenkin, tai se läsnäolo tulee toisenlaiseksi silloin ja mielikuvituksen ruokkiminen tapahtuu voimakkaammin silloin, kun siellä on niitä fyysisiä elementtejä ja sellaisia asioita, että näin oopperavertauksena. Mutta samaan aikaan nimenomaan se ei ole aineetonta ja se ei missään nimessä ole epäkiinnostava tapa luoda vaikkapa oopperaesitys, jos se hyvin tehdään. Että sehän voi olla upea. Niin uudet tekniikat tuo siihen ehkä niinku tavallaan lisää kerroksia, mutta ei niitä kerroksia aina tarvitse olla välttämättä kovin monta. Että ytimessähän on varmaan oopperassa edelleen se laulu. Ja se ei poistu koskaan sitten siinä. Mutta joo, tämä nyt vaan vähän eksyttiin. Mutta onko oppilailla tähän? Edelleen ei. No, voisin mä sen sanoa, että omasta mielestä ne konesalit, millä vaikka pyöritetään kaikkea AI-juttuja, niin eihän ne ole yhtään aineettomia. Itsellä se vertautuu tosi paljon siihen, että miten tämä meidän globaali kapitalismi toimii, että asiat tapahtuu jossain kaukana poissa näkyvistä, jotta jollain voi olla jotain helppoa aineetonta kivaa. Niin se aineellisuus on siellä, ei ole meidän niin kuin lähellä tai näkökentässä. Joo. Se on niin, se on vaan siirretty niin kuin muualle. Vähän niin kuin Niin tuotanto on siirretty niin kuin jossain kulutustavaroissa niin pois niin kuin länsimaista hyvin pitkälti. Taiteessa tämä ei niin kuin päde, että taide pitää tehdä siellä, niin kuin, missä ne ihmiset on. Tai voihan tietysti maalauksenkin tuotantoa niin kuin ulkoistaa Kiinaan, esimerkiksi tilata sieltä, mutta on se sitten eri juttu. Mutta mun mielestä on hyvä puhua niin kuin vaikka niin puhua oopperasta tai kirjallisuudesta. Niin kuin, niissä on samoja tai me voidaan käsitellä niitä niin kuin maalaukseen liittyviä asioita niin kuin mielestäni hyvin niin kuin tämmöistä niin kuin vertauskuvia kautta. Että, Niinpä. Kirjallisuus on mulle niin kuin ihan ykkönen tässä itselleen. Joo. Sitä mä ehkä pitäisin niin kuin tietyllä tavalla immateriaalisena, siis niin kuin tarinan kertominen. Että onhan sitä tarvitaan siihenkin niin kuin kertoja, mutta se itse tarina on ikään kuin immateriaalinen. Että se tarina tapahtuu kuulijassa. Niin, joo. Mutta on taiteen puolella vähän sama, vaikkapa miten Siri Husfeldt sanoi, että niin kuin teoksia on aina kaksi, se jonka näet ja se jonka kannat mukana. Että tavallaan, että sillähän tavallaan siitä tulee jonkinlainen niin kuin, ehkä immateriaalinen, mutta onko ajatukset sitten immateriaalisia, mä en tiedä. Se on ihan eri keskustelu. Niin, ja vaatii se sen ikään kuin sen materiaalisen objektin, joka luo sen. Se on niin kuin dialogi tai keskustelu tietyllä tavalla, joka tapahtuu niin kuin siinä jaetussa hetkessä tai ajassa.
No niin, miten maalaisitte, jos muuttaisitte nyt metsän keskelle ilman mitään materiaaleja? Voisitteko tehdä jotain ilman kaupallisia taiteilijatarvikkeita? Varmaan riippuu siitä, että onko muut materiaaliset tarpeet tyydytetty siellä metsän keskellä, että onko siellä suojaa, ravintoa ja onko siellä myös mitään muuta viihdykettä. Että jos ei ole niin kuin, jos sanotaan, että on ruoka ja suoja, mutta ei ole mitään muuta, niin kuin, otetaan internet pois ja ei voi katsoa elokuvia tai otetaan kirjat pois, ei ole kirjahyllyä, niin en mä tiedä sitten, miten se sitten lähtisi. Kai sitä varmaan alkaisi jotain, niin kuin, jotain tekemään, mutta se myös riippuu, että onko yleisöä. Jos ei ole ketään, kenelle sitä tekee, koska sitten mä ajattelen sitä myös maalausta jonkinlaisena tarinankerrontana, niin se, että mä ikään kuin höpötän itselleni niitä asioita, on hyvin eri asia, jos mä höpötän niitä muille. Mä varmaan alkaisin puhumaan ensin itsekseni ja sitten niinku veistämään puukkoja. Mä oon kokeillut tästä eräänlaista semmoista kevytversiota joskus nuorena ja se meni niin esimerkiksi, että mä kyllä ostin leipää kaukaa, mutta sitten mä sain maalaamisen kananmunia vaihtamalla sitä leipää naapurin kanan kasvattajan kanssa. Niin mä sain sitten temperaa tarvittavia välineitä. Mutta sä et kuitenkaan, sulla oli pigmentit valmiina, että sä et kaivannut maa-aineksia ja erotellut niitä. Joo. Mites Tiina? Mä luulen, että, kyllä, että se alkaisi muotoutua se vallitsevien resurssien nojalla. Että kyllä sitä tarkastelisi vielä tarkemmin jotenkin, että minkälaisia erilaisia ilmiöitä hiekasta voi saada tai mitä sidosaineita vois keksiä. Ehkä vielä perehtyisin, no joo, siinäpä ei välttämättä kirjallisuuteen paljon perehdytä. Niitä on vähän tämmöinen survivalistinen. Justi. Mutta jos tähän kannattaa etukäteen varautua sitten, että... Niin. Ei, mutta joo, kyllähän siis ilman muuta. Joo, niin kuin aina tavallaan mehän ollaan suhteessa siihen aikaan ja myös paikkaan, jossa me ollaan ja niihin vallitseviin resursseihin, että mitä meillä on käytössä ja mitä mahdollisuuksia meillä on käyttää asioita. Ja se on myös yksi asia historiallisestikin, että taiteilijat on aina suhteessa silleen teollisuuteen, että mitkä on käyttömateriaalit ylipäätään meidän yhteiskunnassa ja minkälaisia resursseja meidän yhteiskunta tarjoaa. Niin tässä tapahtuisi vaan se tietysti, että ne menisivät luonnonehdoilla, niiden resurssien hakeminen. Onko oppilailla mitään tähän? Siellä odota hetki, että saat. We have a mic you need to use and whoever wants to Let's see if ask I question, can you just hold it. formulate my Yeah, you just thing. hold it. Joo, katsotaan, osaanko mä nyt sanallistaa ajatukseni, mutta tämä lähti ehkä tästä maalauksesta ja niin kuin maalauksen ekologisuudesta ja materiaaleista. Ja sitten mä pohdin semmoista, että kuinka, tai niin kuin ehkä kiinnostava kysymys on jotenkin se, että tavallaan maalaushan, tai siis taide ei synny tyhjiössä. Ja ajattelen, että ihminen tarttuu varmaan niin kuin sellaisiin välineisiin, mitä hänen ympärillään on. Että jotenkin myös tällainen lainausmerkeissä immateriaalinen taide niin on siinä mielessä kuitenkin täytyy niin kuin ottaa osana sitä, että ei kannata ajatella, että tarvitaanko yhtä tai toista, vaan niin kuin tavallaan ihmiset tarttuu siihen, mitä niillä on. Ja kaikille ei ehkä ole pääsy tämmöiseen ihanaan kouluun kuin meillä vaikka, missä päästään niin kuin, tekemään itsepohjaa ja opetellaan tekemään luuliimaa ja kaikkea, että sitten jollain on ehkä käytössä kännykkä vaan. Että jotenkin se on hirveän tärkeää, että sekin on tavallaan, että se
otetaan jotenkin myös silleen vakavasti, että sitä ei ainakaan vähätellä, että eihän niin kuin, aina ei voi valita sitä kaikista niin kuin ekologisinta ilmaisumuotoa esimerkiksi. Ja en tiedä, oliko tämä kiinnostava ajatus, mutta tällainen. Mun mielestä se oli mulla tosi tärkeä huomio. Kiitos siitä. Kiitos. Et kysymyshän on aina myös resursseista. Niinpä. Et se on niin kuin, niin. Kyllä. Niin, joo, siis esimerkiksi mun lapsihan ei juuri piirrä eikä varsinkaan maalaa kotona. Se ei varmaan johdu siitä, että suutarilapsella ei ole kenkiä, mutta hän tekee kyllä ihan todella kiihkeästi kaikenlaisia videoita, niin kuin editoi. Ei hän siis niitä edes näytä kaikkia mulle, mutta joskus näyttää. Ja siinä on mun mielestä vaan niin kuin, ihan tämmöinen mielenkiintoinen niin kuin sukupolvikokemus, että kun kasvaa ikään kuin sen liikkuvan kuvan ja kosketusnäytön ääressä, niin siihen suhtaudutaan ihan eri tavalla. Ja mähän en saa sitä kokemusta. Mutta hän esimerkiksi on pienestä pitäen katsonut videotaidetta näyttelyssä aina todella intensiivisesti. Se on aivan luontevaa hänelle. Niin. Siinä kun mä oon vähän kärvistellyt, että on joku pidempi videoteos ja jos ei sitä katso alusta, niin kuinka pitkään sitä pitää katsoa ja mikä on alku ja mikä on loppu. Ja häntä ei niinku haittaa tällaiset asiat ollenkaan. Joo. Että ehkä ne, sit jos ajatellaan jotain tulevaisuuden maalareita, niin vaikka jos hän siirtyisi joskus maalaamaan, niin sitten se kuvallinen ajattelu saattaa olla aika erilainen kuin mitä se on itseään ollut. Mutta toisaalta ei voi tietää. Ei voi. Tästä survival-kysymyksestä, niin mä luulen, että mä siirtyisin niin kuin kuvanveistoon, että olisi tekemisissä sen ympäristön kanssa. Ja tässähän ei nyt paljastunut, että onko siellä niin kuin yksin vai onko siellä muita ihmisiä. Mutta toinen olisi sitten varmaan, niin kuin, että siirtyisi laulamiseen ja sellaiseen vaan, niin kuin, että kertoo itselleen niin kuin sitä historiaa, minkä haluaa säilyttää. Että se olisi varmaan se suunta. Niin, sit mä ajattelin, että jos mulla olisi kuvittelinen niin kuin hirsimökki keskellä korpea, niin mä varmaan rupeisin niin kuin vaikka koristelemaan sitä mökkiä, ikään kuin tekemään siihen, että se olisi jotenkin sitten tämmöistä hyvin käytännönläheistä, että sit sinne tekisi sitten niin kuin kaivertaisi karhuja, oravia, ne ystävät, jotka on jääneet pahaan Oravan muotokuva. Niin, joo. Joo. Tämä kysymys liittyy nyt mun mielestä tähän koko kysymykseen ja myös ehkä tähän Naurusaareen, että miksi taidemaailma usein etsii taidetta, joka on valmistettu suurissa kaupungeissa mieluummin kuin jollain yksinäisellä saarella tai syrjäisessä metsässä. Tai siis miksi taide tarvitsee ympärilleen koulutusta ja suuria keskuksia ja yhteisöjä. Ja tarvitseeko se sitä? Tarvitseeko se aina niitä? Voisiko olla niin, että meidän keskittyminen tai fokus on liikaa siellä suurissa keskuksissa? Ajattelen niin sitä sellaisella tavalla, että joskus on mielenkiintoista, että on ihmisiä yksinään jossain syrjäseudulla, jotka on tehnyt tosi ihmeellisiä maailmoja sinne itselleen. Eikä välttämättä aina itse taidetta, vaan voi olla myös hyvin merkillisiä abstrakteja kokonaisuuksia ja kaikkea tällaista. Mä ajattelen, että nämä tyypit, niin mielenkiintoisia kuin he ovatkin, niin he on tavallaan niin kuin kuriositeetteja. Mun mielestä me tarvitaan, niin kuin, suurin osa ihmisistä me tarvitaan semmoista niin kuin kommunikaatiota ja niin muita ihmisiä ympärilleen. Ja siis mitä enemmän maailma on kaupungistunut ja mitä enemmän meitä on, sekin on tietysti, niin kuin, siinä on hyvät ja huonot puolet, mutta mitä enemmän meitä on ja mitä silleen
isommissa yhteisöissä me ollaan, niin niissähän syntyy myös eniten innovaatioita, koska sitten tulee semmoisia ehkä odottamattomia niin kuin yhteistyö tavallaan mahdollisuuksia. Koska mun mielestä niin kuin olennaista ihmisen toiminnalla on niin kuin tehdä yhteistyötä. Ilmanhan sitä niin kuin mitkään yhteiskunnat ei ole mahdollisia. Ja niin kuin sama niin kuin liittyy siis ihan luovuuteen, että mä ajattelen sitä myös tämmöisen niin kuin kasvamisen kautta, että nuoret ihmiset hakeutuu suuriin kaupunkeihin, ja koska siellä on kiinnostavia asioita, heille kiinnostavia asioita ja mahdollisuuksia, mutta sitten myös se, että miksi suurissa kaupungeissa syntyy, tai miksi ne on ehkä niitä ikään kuin taiteen pääkaupunkeja, niin on just se, että sit syntyy semmoisia odottamattomia yhteyksiä, että ei tavallaan ei osaa ajatella jotain teosta ennen kuin sitten ikään kuin tulee joku ihan semmoinen odottamaton niin kuin impulssi, että joku muu on tehnyt jotain, joka ei liity ollenkaan siihen teokseen, mutta sitten kun taiteilija X sen näkee, niin sitten hänen niin kuin ideat yhdistyy siihen ja sitten syntyy jotain ihan uutta ja odottamatonta. Ja mitä enemmän meitä on, niin sitä enemmän on niin kuin tavallaan mahdollisuuksia tämmöiselle. Eräänlaista pölyttymistä. Niin, joo. Joo, mä oon sun kanssa samaa mieltä tuosta, että mun mielestä että taide on jakamista ja tavallaan kun ihmiset tulee yhteen, niin siitä tulee jotenkin semmoinen kollektiivisen ajattelun kenttä jossain määrin, Niin, jota me jokainen viedään omalla tavalla eteenpäin. Ja sitten taas, niin kun sanon resursseista, niin ihan vaan vaikka kysymys työtilasta, että minkälaisessa työtilassa pystyy tekemään, mitä se oma tekeminen vaatii, niin kaupungeissa usein asiat on järjestetty ehkä vähän tai resurssoitu paremmin. Plus tietysti se, että koulut sijaitsee kaupungissa. Mä näkisin kyllä, että mun mielestä on mahdollista jotenkin laajentaa sitä taiteen tekemisen tai ehkä toimimisen kenttää esimerkiksi vaikka sijoittamalla residenssikeskuksia niin kuin kaupunkien ulkopuolelle, jossa se kohtaaminen tapahtuu, mutta myös on olemassa semmoinen toisenlainen ehkä hiljaisempi tila. Vaikka Koneensäätiöllähän on Saaren kartanon residenssi ja tämän tyyppisiä, mutta se, että täysin yksin tekeminen, niin se on varmaan sitten jo persoonakohtaista. Niin siis persoonakysymys, sanoitko sä? Joo. Niin, tai sitä, että jotkut tarvii, mutta Joo. se, että miten sitten oma tekeminen tulisi näkyväksi tai jaetuksi, niin sitten siinä tulee lisähaasteita. Niin, kyllä, joo. Siis Harvardin yliopistossa rakennettiin mielestäni toisen maailmansodan aikaan semmoinen rakennus, joka tarkoitettiin väliaikaiseksi. Ja sitten kun se toinen maailmansota loppui ja sitä ei enää tarvittu ikään kuin siihen alkuperäiseen käyttöön, niin sitten sinne sitten sijoitettiin vähän kaikenlaisia tyyppejä, niin kuin dumpattiin tavallaan, että jos ei ole jollain työtilaa tai tutkimustilaa, niin sinne dumpattiin ihmisiä, eri ihmisiä ja tutkijoita. Ja sitten kun se oli tarkoitettu väliaikaiseksi, niin siihen rakennukseen ei suhtauduttu sillä tavalla niin kuin pyhänä lehmänä, että sitä ei saa niin kuin muokata tai sille ei saa tehdä mitään. Niinpä siitä tuli semmoinen ikään kuin tila, jossa sitten vaikka seiniä siirreltiin tarpeen mukaan ja tiloja ikään kuin luotiin. En nyt muista nobelistien määrää, mutta ilmeisesti se on ollut tämmöinen keskus, josta on sitten niin kuin tullut niin kuin hyvin monta nobelistia, tai nämä nobelistit on niin kuin olleet jossain vaiheessa niin kuin heidän uraansa niin kuin siellä töissä. Niin just esimerkki semmoisesta, että ikään kuin törmäytetään tai ihmiset niin kuin vaan niin kuin pääsevät ristipölyttämään niin kuin toisiaan. Tälleen, että mun mielestä se on niin kuin esimerkki semmoisesta, että se on tapahtunut vähän vahingossa, on luotu mahdollisuus jollekin, joka ei vastaa sitä alkuperäistä tarkoitusta ollenkaan. Ja sitten se on niin kuin unohdettu ikään kuin sitten tavallaan, niin vähän niin kuin mitä taiteilijat tekee, niin kuin missä me ollaan kaapelitehtaalla, että taiteilijat otti tämän haltuun tai kulttuuri-ihmiset ja sitten on tapahtunut hienoja juttuja. Mulla olisi tähän, toimiikohan tämä mikki? No,
Mä jotenkin koen, että just tällainen taideopiskelijana, niin mä koen, että mikä ehkä kouluissa just tällaisissa keskittymissä on parasta, on se, että ennen kuin oli koulussa, niin ajatteli ihan hirveästi niitä vaikka omaan tekemiseen liittyviä asioita. Ja sitten kun pääsee kouluun ja johonkin muiden ihmisten äärelle, niin sit voi käydä just näitä keskusteluja. Ja sitten mä koen, että just se niin kuin taide tavallaan tapahtuu aina jossain diskurssissa suhteessa johonkin. Ja sitten kun on näitä keskittymiä, missä me voidaan keskustella, niin sitten se voi myös tehdä tosi hyvää poistua siellä. Ja musta jotenkin hyvä esimerkki on sillä jälki-impressionistit, jotka oli Pariisissa, ja sitten siellä oli just Van Gogh ja Cézanne sun muut. Mutta sitten kaikki lähti sieltä vähän niinku, siellä muodostui jotain, mutta sitten kaikki lähti vähän niinku omille teilleen. Ja siinä sitten taas tulee jotenkin se paikallisten olosuhteiden merkitys. Että sitten vaikka on vaikea kuvitella, että Cézanne olisi tehnyt mitään niistä maalauksista Pariisissa, koska missä se vuori on Pariisissa. Että siinä on jotenkin puolensa. Ja sellaisessa eristäytymisessä on jotain, voi tuoda jotain sellaista uniikkia sit siihen tekemiseen. Mä haluan myös sanoa tähän. No mulla tuli mieleen semmonen, että mä aloitin mun maalaamisen joskus 11-vuotiaana pienessä kylässä työväenopiston kurssissa, jossa oli eläkeläisiä ja 10-vuotiaita samassa ryhmässä ja kaikkea siitä välissä. Siellä maalattiin kissoja, koiria, lapsenlapsia ja kesän parhaimpia omassa puutarhassa kasvaneita pioneja. Tosi huonosti maalattiin. Mutta se oli kuitenkin ihan oikeata taiteen tekemistä. Mutta semmoinen taide ei niin kuin ole taidetta. Tai heitä ei ole tässä meidän keskellä, niitä eläkeläisiä, jotka oikeasti maalaa monta vuotta niitä kissoja, koiria ja muuta. Että niin kuin mikä on. Ja siellä on yhteisö ja siellä juotiin kahvia ja syötiin keksejä ja juteltiin. Niin mikä on teidän mielipide kans tähän? Et missä kohtaa he ovat taidemaailmassa? Niin on se kysymys, että tarvitseeko taide sisäpiirin ja toisaalta marginaalisen taiteen. Että onko niin kuin käsityö jätetty taiteen ulkopuolelle, onko kaikki sellainen, joka ei ole jossain virallisessa kaanonissa, jätetty taiteen ulkopuolelle. Ja mun mielestä tämä on aina kiinnostava kysymys, koska se raja on tosi liikkuva ja yllättävä. Mulla on semmoinen kesämökki, ei keskellä korpea, mutta kuitenkin sillä tavalla, että menen sinne kesäksi yleensä vähän vetäytymään. Mutta mulla on mökkinaapuri, joka on harrastajamaalari ja ihan hirveän lahjakas siinä. Hänellä on ihan mielettömän hyvä värisilmä ja mä oon sanonutkin hänelle, että hei, että sä voisit aivan hyvin olla niin kuin yksi mun opiskelijoista vapaassa taidekoulussa. Ja hän maalaa muotokuvia, hän maalaa maisemia, ihan tämmöisiä niin klassisia, sitten myös jotain eläinaiheita. Mutta hänellähän ei ole myöskään semmoista niin kuin, ikään kuin ehkä sitten niin kuin tarvetta semmoiselle, että niin kuin, ikään kuin levittää sitä taidettaan tai tulla kauheasti esille. Että se tekeminen on paljon merkityksellisempää kuin sen esittäminen. Ja se ehkä täyttää sen niin kuin monilla tämmöisillä ikään kuin harrastajilla tai työväenopisto niin kuin aktiiveilla. Se tekeminen täyttää sen tarpeen. Ja on se itse asiassa ehkä sit myös niin kuin jossain määrin itselläkin se
mutta kun siitä on sitten hassujen koukeroiden kanssa tullut ammatti, niin sitten siihen tulee nämä toimeentulon kysymykset, jotka edellyttävät myös niin kuin sitten näyttelytoimintaa ja kaikkea niin kuin olemista siinä taiteen ikään kuin. Olisiko se nyt sitten se sisäpiiri, en mä tiedä, mutta ja ehkä siinä sitten voi olla ajattelussakin joku ero, että ei ikään kuin keskity semmoisiin aiheisiin, jotka on vain lähellä siinä omaa niin kuin elinpiiriä. Mä sanon tähän väliin sen, että mun mielestä se on aika merkittävää, että taide on paikallista sen vuoksi ehkä myös, että väistämättä taiteilija ollessaan jossain paikassa liittää ne työnsä siihen paikalliseen elämään. Oli se sitten vaikka pelkästään lintujen kanssa käytyä elämää, keskustelua. Mutta se liittyy jollain lailla siihen olemassaoloon siellä paikassa. Ja se on mun mielestä kiinnostavaa se niin kuin myös sellainen pienten paikkojen taide ja pienten ympyröiden taide tästä syystä. Ja sitten toisaalta omassa työssä olen huomannut sen, että jostain syystä, esimerkiksi jos mä teen jotain tiettyä taiteellista työtä, niin saattaa tulla aivan ventovieraat ihmiset puhumaan mulle tästä tietystä taiteellisesta työstä, ihan kun ne tietäis, mitä mä teen. Ja ihan, eikä voi tietää, siis ei vaan jotain muotokuvaa tai jotain tällaista. Ei ne voi tietää sitä. Ja se kommunikaatio tapahtuu melkein simultaanisesti jollain tasolla. Et tuntuu siltä, että sillä on merkitystä sillä kommunikaatiolla kaikkiin suuntiin. Ja että se on oleellinen osa yhteiskunnan elämää kuitenkin sitten. Että ihmiset ajattelee ja ajattelee taidetta ja ajattelee sitä, miten sitä tehdään. Jos mä tähän väliin vielä sanon, niin on se sit, jos ajatellaan niin kuin tulevaisuutta, niin jos jossain vaiheessa tekoäly ja robotit tekee kaiken työn, eletään jossain semmoisessa täysin niin kuin science fiction utopiassa, niin mitäs me ihmiset sitten tehtäisiin? Niin mä ajattelen, että me kaikki sitten tehtäisiin jotain, niin kuin, jos ei käsitöitä, mutta tämmöisiä niin kuin, vähän semmoisia, me oltaisiin semmoisia luovia leikkiöitä. Ainakin osa. Ja, mihin sitten, niin kuin, jos ei olisi näitä niin kuin aineellisia vaatimuksia, elämän aineellisia vaatimuksia, niin mihin me sitten käytettäisiin sitä aikaa, niin mä ajattelen, että se olisi just tommoseen. Niin mä vielä voisin palata tuohon sun kysymykseen, että mitä mä ajattelen siitä. Mä koen sen ihan hirveän tärkeäksi, että on olemassa niin kuin kansanopistoja tai erilaisia paikkoja, joissa ihmisillä on tilaa ja mahdollisuus tehdä teoksia ja siellä kaikki niin kuin tapahtuva, niin mun mielestä se on olennaista ja tärkeää, mutta silti se eroaa siitä, että jos ammattikuvataiteilija tekee sitä työkseen, jolloin tavallaan se toimeentulo on siitä kiinni ja sen takia mun mielestä on olennaista keskustella siitä, että mitä on ammattikuvataiteilijan työ ja mitä se pitää sisällään ja mitä kaikkea se tavallaan vaatii. Siihen kun Erno puhui siitä Harvardin rakennuksesta, mikä oli epämääräinen ja sitten sinne koottiin epämääräistä jengiä tietyllä tapaa, niin mä ajattelen, että se kertoo vaan tosi selkeästi siitä, että yhteiskunnassa yleisesti lokeroidaan liian paljon asioita ja pidetään liian tiukkaa hygieniaa siinä, että mikä kuuluu mihinkin, että ei pääse tapahtumaan sellaista sekoittumista ja ajatusten vaihtoa just eri alojen ja erityyppisten ihmisten välillä. Ja sillä olisi oikeasti ihan tosi iso tarve, koska siitä voisi tulla yllättäviä asioita. Ja sitten tästä niinku alueellisuus, keskittymät, taiteen sisäpiiri, niin mä ajattelen, että taide kyllä tarvii myös sen jengin, joka on todella taidepäissään ja silleen todella tiukasti sisällä siinä ja miettii niitä asioita tosi syvällisesti. Ja samaan aikaan taide tarvitsisi sen niin kuin hirveän laajan kentän, siis ihmisille mahdollisuuksia tehdä sitä taidetta siellä kansanopistoissa ja muualla, koska silloin sieltä voi myös nousta sitä väkeä sinne, jotka opiskelee pidemmälle ja perehtyy ja syventyy siihen niin kuin laajemmalta alueelta. Ja mä sanon vielä sen, että mä ajattelen, että
niitä keskittymiä tarvitaan, koska sitten ihmiset pääsee just vaihtaa ajatuksia ja päästään silleen syventymään. Mutta niiden keskittymien ongelma myös monesti ehkä sit on vähän se, että sit se katse niin kuin on helposti sinne sisäänpäin ja se katse pitäisi useammin suunnata ulospäin. Siis Suomessa esimerkiksi, että ei oltaisi niin Helsinki-keskeisiä, mihin niin kuin auttaisi ne Tiinan esiin nostamat residenssiasiat esimerkiksi. Että asioita tapahtuu muuallakin kuin pääkaupungissa ja isoissa kaupungeissa. Niin. Ja asioita tapahtuu muuallakin kuin lännessä ja niin edespäin. että se on jollain lailla tänä päivänä jo huomattu tietenkin. Niin, onhan se muuttunut mun mielestä niin kuin tämä taidemaailmakin niin kuin avoimemmaksi tai että katsotaan myös aktiivisesti eri suuntia. No onhan sitä kyllä aina tehty. Ajatellaan joku japonismi tai näin, mutta se oli ehkä eri niin kuin vaikutteiden ottamista ja niin kuin, sitten tietysti tässä voi puhua myös sit kolonialismista paljon tai voisi puhua, mutta joo. Niin joskus vaikea vetää rajaa siihen, että jos ajatellaan, että me nytkin käytetään varmaankin Afrikassa kehitettyjä tekniikoita taidemaalauksessa, niin eikö me nyt voida niitä kuitenkin käyttää, että eiköhän kannattaisi. Ja eikö ole ihanaa olla myös innostunut niistä asioista, mitä siellä tällä hetkellä vieläkin tehdään ja kiinnostunut niistä asioista ja niistä maalauksista ja muista taidemuodoista, mitä siellä tai muissa tällaisissa paikoissa tehdään paikallisesti. Ainakin henkilökohtaisesti mua kiinnostaa valtavasti tällaiset seikat. Ehkä myös sen vuoksi, että koen olevani velkaa ja koen, että joku asia on voitu tehdä 4000 vuotta sitten ihan nappiin ja mun ei tarvitse tehdä sitä kyllä enää, että se on jo tehty. Niin, joo, mehän toistetaan näitä. Musta se on ihan kiva kyllä se toistaminen. On kiva tehdä asioita uudelleen ja uudelleen. Totta kai. Joo, mutta se on, sit on kiva huomata, että kappas, minäkin olen osa tätä niin kuin pitkää traditiota. Olen pieni lenkki siellä. Niin. Ja ei musta ehkä mitään jälkeä jää, niin kuin jos katsotaan taas 4000 vuotta eteenpäin, mutta sitten on ollut se lenkki, yksi niistä lenkeistä, jotka niin kuin pitää sitä traditiota jollain tavalla yllä. Niin. Joo. Juuri näin. Joo, mulla oli kysymys tai tämmöinen, että mä ajattelen, että taide on vapaa, niin kuin meidänkin koulu, nimi on Vapaa taidekoulu, niin tällainen, että kun me yritetään kategorisoida niin kuin taidetta eri, niin kuin mikä on ja kuka on ja näin, niin onko se siis tavallaan, että me sit otetaan tämä, niin kuin, me tavallaan tapetaan jotain siinä vapaudessa, koska se mun mielestä se jotenkin, niin kuin, siinä on jotain ristiriitaa. Mä koen niin kuin sitä, että mä koen, että taide olisi niin kuin, se on niin tärkeä osa kaikkia ihmisiä, että se näkee jo lapsissa, että he koko ajan tekee jotain ja niin kuin luo asioita tyhjästä, koska niillä on mielikuvitusta ja näin. Ja että mulla on semmoinen ajatus, että se olisi ihanaa, että taide ja miten ajatellaan taidetta yleisesti, että se olisi niin kuin tavallaan yhtä itsestään selvää kuin syöminen tai nukkuminen tai näin, että se olisi niin tärkeää, että tavallaan, että niin, en mä tiedä mitä te ajattelette tämmöisestä tai tästä taiteen niin kuin vapaudesta ja näin. Mä ajattelen, että taide ei koskaan vapaata. Se tietysti on aina reunaehdot. Ja tavallaan se idea siitä, että voisi niin kuin vapaasti toteuttaa jotain, niin se on ihana, mutta se ei ole pelkästään negatiivinen asia, vaan meillä on joku niin kuin mun mielestä semmoinen, meillä on sekä tiedollinen että kokemuksellinen perintö, joka myös ohjaa meitä jollain tavalla ja tuottaa reunaehtoja. Sitten meillä on yhteiskunnallinen ja globaalin maailman tuomat tietynlaiset reunaehdot, taloudelliset ja resurssit ja kaikki nämä. Että se on tavallaan itse asiassa
hierarkkinen järjestelmä. Niin ja onhan siis vapaushan on vaan sana, tai voisi olla muutenkin, tarvittaisi joku vapausfilosofi tänne määrittelemään, niin mistä on vapaudessa kyse, mutta sen mä allekirjoitan tämän niin kuin lasten luovuuden, että mä ajattelen itse olevani kyllä aika lapsi, varsinkin kun mä maalaan tai teen töitä, ja yhteiskuntahan ei kauheasti arvosta ehkä sitä lapsen omaisuutta, mutta minä ajattelen, että se on yksi mun tärkeimmistä ominaisuuksista ja mä haluan sitä varjella. Se ei ole sama kuin lapsellisuus, mutta se on joku semmoinen uteliaisuus. Se ei tietenkään samaa kuin niille vaikkapa 3-vuotiaille, jotka näkevät ja kokevat ensimmäistä kertaa asioita, mutta jos silti jotain pystyy säilyttämään, niin mä ajattelin, että se on jo aika niin kuin hyvä suoritus. Ja mä voisin lisätä vielä tuohon aikaisempaan, kun tuo on tosi olennainen asia ja kysymys, ja sitä on tietysti pohdittu aikaansaatossa, mutta tavallaan se, mitä mä olin sanomassa, nyt katosi ihan päästä, kun tuo assosioi niin moneen suuntaan, mutta ehkä sellainen niin kuin johonkin pyrkimys johonkin läsnäoloon ja sen kautta vapauteen tai niin kuin kokeilemiseen. Ja sitten, että ollaan me niin kuin kuvataiteilijana yhteiskunnassa monta kertaa vähän semmoinen niin kuin reuna-alueiden ryhmä, jolla ei ole ehkä niin ihan suoraa jonkinlaista, niin, että me voidaan toimia sekä kuvataiteilijana, mutta niin kuin ehkä eri organisaatioissa vähän sellaisena, niin kuin, että suoraa titteliä ei ole niin määritellysti. Tai mä ajattelin, että meillä on ehkä se etuoikeus, mutta me voidaan tarkastella vähän asioita niin kuin pieninä palasina monesta paikkaa ja tavallaan luoda sellaisia ajatuksellisia, mutta myös konkreettisia verkostoja. Että se ei ole ehkä niin määritelty niin kuin ammatti kuin saattaa olla ehkä moni muu, mikä liittyy tietysti myös toimenkuvaan sekä mielikuvaan. Mutta se on kiinnostava kysymys ja tota voisi pohtia niin kuin, enemmänkin. Kiitos. Kiitos paljon panelisteille. Kiitos yleisölle. Meillä alkaa aika loppua ja toivotamme ainakin taiteen tekijöille ja taiteen katsojille sen ilon, mitä sieltä taiteesta voi saada. Että se ilo, jota me halutaan antaa ja vastaanottaa, että se jatkuu. Tämä olisi mun loppukaneetti. Kiitos.